Ilmalaiva Graf Zeppelin vierailee Helsingissä. Mutta päivän työtkään eivät vielä ole päättyneet, sillä jäljellä on jatkuvasti papereita, joita tämä väsymätön valtionmies tutkii kotonaan täydessä rauhassa. Ja sitten on vielä muistiinpanotkin tämän päivän osalta täydennettävä tuoreeltaan, jotta tärkeät asiat eivät pääsisi unohtumaan, vaan säilyisivät jälkipolville suuren elämäntyön muistomerkkinä. Päätettyään 6 päivää kestäneen vierailunsa Kanadassa, presidentti Urho Kekkonen ja hänen puolisonsa saapuivat Yhdysvaltoihin, jossa ensimmäisenä vierailupäivänä tapasivat presidentti ja rouva John Kennedyn. Lämmin ilmapiiri sävytti käyntiä Valkoisessa talossa, jossa presidentit lounaan jälkeen keskustelivat usean tunnin ajan. Presidentit kohtasivat vielä seuraavanakin päivänä keskustellen molempia maita kiinnostavista kysymyksistä. Keskusteluihin osallistuvat myös ulkoministerit Ahti Karjalainen ja Dean Rusk. Asialista, joka Helsingissä käsiteltiin, oli vaatinut lähes 3 vuoden työ. Ja 1973 olivat ulkoministerit kokoontuneet tässä samassa Finlandia-talossa, ja työ jatkui suurlähettiläiden voimin Genevessä saman vuoden syksyllä. Tuloksena tästä kaikesta oli yli 100-sivuinen asiakirja, joka sisälsi laaja-alaisen, mutta väljähkön normiston Euroopan yhteistyölle. Väljyydestään huolimatta sisältyy tähän asiakirjaan koko Euroopan ja lisäksi Kanadan ja Yhdysvaltain tahdonilmaus siitä, mihin suuntaan Euroopan tulevaisuutta tulisi johtaa. Lähtökohtana on rajoiltaan vakaa ja turvattu maanosa, jonka tulevaisuus perustuu keskinäiseen kunnioittamiseen ja monipuoliseen yhteistyöhön. Tätä asiakirjaa vahvistamaan oli Helsinkiin kokoonnuttu kesällä 1975. Muutaman vuoden takaiset kuvaukset ovat jo sisältyneet Neuvostoliiton ja Suomen ystävyyden aikakirjoihin. Neuvostoliiton ja Suomen kansat ovat jo 4 vuosikymmentä harrastaneet yhteistyötä rauhan hyväksi ja olleet hyvänä esimerkkinä muille maille. Näkyvimpänä todisteena molemminpuolisesti edullisesta yhteistyöstä maittimen välillä on ehkä yhteinen kostamuksen rakennustyömaa. Vielä äsken ei täällä ollut tätä ajanmukaista kaupunkia, eikä näitä katujakaan ollut. Oli vain koskematonta metsää ja suota. Uusi kaupunki on rakennettu Neuvosto-Karjalaan maittimen asiantuntijan yhteistyönä. Joulukuu 1982. Neuvostoliiton ja Suomen raja. Toveri Tihonov ja presidentti Koivisto tapasivat tilaisuudessa, joka oli omistettu neuvostoliittolaisten ja suomalaisten asiantuntijan rakentavan kustamuksen vuoririkastamokombinaatin ensimmäisen vaiheen käyttöön vihkimiselle.
Laitoksen tuote, laadukas rautamalmi, palvelee jo Neuvostoliiton kansantaloutta ja sitä toimitetaan myös Suomeen Neuvostoliiton avustamana rakennetun rautaruukin tarpeisiin. Taiteilijan työhuoneessa on kymmeniä veistoksia samanaikaisesti valmistumassa. Joukossa voi olla esimerkiksi sellainen kaikki voimat vaativa suurtyö kuin osuustoimintamonumentti. Suuren ateljeen täyttävä kipsiluonnos antaa aavistaa, että kysymyksessä on suoritus, joka vaatii tavallista enemmän jo pelkkää ruumiillista työtä. Mutta niinpä Aaltonen kuuluukin taiteilijoihin, joiden fyysillisetkin voimat tuntuvat rajattomilta. Islannin presidentiksi viime vuonna valittu Olavur Ragnar Grimsson teki Suomeen kolmipäiväisen vierailun elokuussa. Valtiovierailun alku noudatti vakiintuneita käytäntöjä. Vieras kätteli presidentin linnan pihalla ylimpiä virkamiehiä, minkä jälkeen presidentit puolisoineen tervehtivät linnan parvekkeelta paikalle kerääntynyttä yleisöä. Keskusteluissaan valtion päämiehet käsittelivät muun muassa Baltian maiden asemaa. Vierailunsa yhteydessä Grimsson ehti Helsingin kauppatorilla ihastella rapukauden saannetta. Jag tror inte jag har aldrig smakat det. Är det så? Ja. Vad ska jag vilja få det henne till att besöka? Jag ska besöka här för att det köper. Professori A.I. Virtanen esitti vuonna 1929 yleisöön käyttöön keksimänsä rehun säilytysmenetelmän. Tämän niin sanotun AIV-menetelmän mukaan voidaan ravintoaine, valkuais- ja vitamiinirikas nuori ruoho varastoida talveksi pienin ravintoaine- ja vitamiinihäviöin. Thank you.
tämä tarina kertoo kahden erilaisen väen, Pohjolan ja Väinölän asukkaiden seikkailuista ja keskinäisestä kilpailusta. Siinä on Sampo syntymässä juuri tuollaiseksi minä sen suunnittelin. Ammattinyrkkeilijämme Gunnar Berglund suoritti messuhallissa 9 vuoden poissaolon jälkeen ottelun ranskalais-italialaista Danico Giulianiä vastaan. GB voitti teknillisellä tyrmäyksellä 6. erässä, käytettyään sitä ennen vastustajansa kanveesilla 7 kertaa. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen ainoa asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia pannaan pöydälle eduskunnan huomenna keskiviikkona pidettävään istuntoon. Puhemiesneuvoston ehdotus hyväksyttäneen. Hyväksytty. Pian sitten syöksyykin lautta huimaan raivokkaaseen koskeen, näyttelijöineen ja kameramiehineen, jotka eivät suinkaan ole saaneet olla Arkalasta kotoisin, suorittaessa näitä hengenvaarallisia, jännittäviä kuvauksia. Niin on aurinkoinen kesä mennyt, mutta kamerat pyörivät edelleenkin, pyörivät kiihtyvällä vauhdilla. Tulokset niiden pyörimisistä saadaan aikanaan nähdä tässä teatterissa. Syödään keitto syksymmällä. Ostin kyljyksiä. Mistäs päin nyt tulee? Olet sittenkin juonut. Vai vastoin? Vai lasillisen? Sain töitä. Tätä en ole vielä kokeilleet. Tilataanko? Se olisi jo 4. Elämme vain kerran. Se pitää paikkansa. Minä kyllä kestän, jos sitä pelkäät. Nuorempana jouduin työni vuoksi monia miehiä juomaan pöydän alla. Ei se ollut edes vaikeaa. Turhaan aina kehuskelevat. He eivät mahda sille mitään. Alemmuuskompleksi. Tarjoilija. Honolulu Winter. 2 kertaa. Suomalaisen elokuvan ensimmäiset sankarit olivat 1907 valmistuneen ensimmäisen kotimaisen näytelmäelokuvan Salaviinan polttajat, tekijät. Elokuvissa ovat kuitenkin sankaroituneet lähinnä näyttelijät. Yksi ensimmäisistä sankareista oli Axel Slangus, joka vuonna 1923 esitti antaumuksellisesti nummisuutareiden Eskoa. Uhossaan hän jäi alakynteen, kun painittiin soittajan ja suutarin paremmuudesta. Nummisuutarit oli taiteellisesti edistyksellinen, mutta sillä oli merkitystä myös tuotannolle. Se yhdisti suomalaisen kirjallisuuden ja kotimaisen elokuvan. Näin jälkeenpäin saattaa hämmästyttää, kuinka 30 ja pitkälle 40 lukukin olivat elokuvassa naisten vuosikymmeniä. Siltalan Pehtoorissa Hanna Taini näyttäytyi arvoituksellisena kartanon omistajattarina Lilli Lindinä. Kun Irma Seikkula Juurakon Huldassa ilmensi maaseudulta kaupunkiin muuttaneen modernin naisen eteenpäin pyrkimisen halua, Olga Tainion, vanha emäntä Niskavuoren naisissa,
oli monumentaalinen matriarkka, joka rakensi elämän maaseudun ja maahengen varaan. Sensuelli Tuulikki Paananen esitti tummia, salaperäisiä kaunottaria, niin Sabinaa jääkärin morsiamessa kuin Manjaa varastetussa kuolemassa. Regina Linnanheimo tuli tunnetuksi Teuvo Tulion melodraamoista, mutta yleisön suosion hän oli saavuttanut jo aikaisemmin Kaivopuiston kauniin Reginan nimiosassa. Yleisö piti paitsi romantiikasta ja jännityksestä myös hauskuttelusta. Kansankomediassa Tulitikkuja lainaamassa hersyttelivät Aku Korhonen Ihalaisena ja Uuno Laakso Vatasena. Molemmat armoitettuja teatterinäyttelijöitä, jotka ovat elementissään myös kameran edessä. Sotilasfarssissa Rykmentin murheenkryyni Kaarlo Angerkoski loi alokkaan prototyypin, Hemminki Aaltosen, joka epäili kenraalinkin Jalmari Rinteen aitoutta. Vuonna 1940 valmistui talvisodassa kaatuneen Nyrki Tapiovaaran Miehen tie, jossa Gunnar Hiiloskorpi esitti sillanpääläisesti itseään ja paikkaansa etsivän suomalaisen miehen Ahrolan Paavon osan. Tauno Palo oli aloittanut elokuvauransa 1931 ja Ansa Ikonen 1934. He olivat sankaripari 30-luvulta aina 50-luvulle. Heidän yhteisistä elokuvistaan huikein on vuodelta 1941 Kulkurin valssi, johon valautui aikakauden eskapismi. Tauno Palon vapaaherra kulkuri Arnold johdatti Ansa Ikosen kreivittärin loppuhuipennuksessa äitinsä Elsa Rantalaisen luo. Jos suomalaisesta elokuvasta pitäisi valita yksi sankari, hän olisi Tauno Palo. Niin Niskavuoren Aarne, kenraaliluutnantti T.J.A. Heikkilä, Rosvo Roope, Iso Antti kuin Ventti Villekin. Komedioita tarvittiin myös sotavuosien ikävän torjuntaan. Valentin Vaalan laatumerkkinä oli ajankohtainen rakkauskomedia jännityksellä ryyditettynä. Muun muassa Morsian yllättää, jossa Lea Joutseno esitti nimiosan Leila Roinetta. Elokuvasta jäi soimaan sävelmä 7 tuntia onnehen. Ainutlaatuisen suosikkiaseman saavutti lapsitähti Lasse Pöysti Suomisen Ollina. Suomisen perheen optimismi antoi elämänuskoa sotaan joutuneille ja sodasta palaaville. Helena Karan Alaa olivat sentimentaaliset rakkauselokuvat, joista useimmat ohjasi hänen miehensä Hannu Leminen. Vaikka hänen viimeisestä elokuvastaan on kohta jo puoli vuosisataa, hänen tähteytensä on pysynyt himmentymättömänä, tai oikeammin kirkastunut entisestään. Elokuva Rovaniemen markkinoilla toi vuonna 1951 yleisön tietoisuuteen Severi Suhosen, eli Esa Pakarisen. Sittemmin Pakarinen ja Masa Niemi esiintyivät Pekka Puupäänä ja Pätkänä, muun muassa elokuvassa Pekka ja Pätkä kesälaitumilla. Rovaniemen markkinoilta alkoi Rilluma Reikausi, joka henkilöityi T.J. Särkkään, Reino Helismaahan ja Toivo Kärkeen. Sukupolvea myöhemmin Rilluma Rei-elokuvista olikin tullut kulttuuria ja kulttielokuvia. Vuonna 1956 nähtiin 2 vahvaa näyttelijäsuoritusta. Santeri Karilon, Jussila palkittu karjalaisperheen isä, alakuloisen optimistisessa elokuvassa Evakko, oli hienostuneen näyttelijän suuri rooli. Toinen, vereslihalle eläytyvä osasuoritus, oli Toivo Mäkelän Jussin arvoinen kanavanvartijakirjailija Viktor Sundvall, joka osuvasti piirsi suomalaisen miehen muotokuvan haaveiluineen, odotuksineen ja pettymyksineen. Joel Rinne esitti komisario Palmua 4 Matti Kassilan ohjaamassa jännityselokuvassa. Palmun lähimmät työtoverit olivat myös komisario Palmun erehdyksessä, Matti Raniin ja Leo Jokela. Vesa-Matti Loiri aloitti monipuolisen uransa koskettavasti Pojissa ja on jatkanut sitä muun muassa Uuno Turhapurona,
jota on luonehdittu kansallissankariksi, vaikka hän ehkä onkin antisankari. Mikko Niskanen oli suomalaisen miehen ja mielen tulkki. Elokuvassa 8 surmanluotia hän esitti kärsimyksen painamaa pientilallista, ja elokuvassa Syksyllä kaikki on toisin, talousnousun ja laman kurimukseen joutuvaa pankinjohtajaa. Mika ja Aki Kaurismäen ohjauksissa Matti Pellonpää tulkitsi suomalaista elämänmuotoa niin aidon yleisinhimillisesti, että hänen roolisuorituksensa ovat koskettaneet myös kansainvälistä yleisöä. Emu on ennen kaikkea vastaus Euroopan unionin sisämarkkinoiden ja kansainvälisten pääomaliikkeiden vapautumisen asettamiin haasteisiin. Yhteinen valuutta poistaa esteet sisämarkkinoiden tieltä. Kysymys on siis sisämarkkinasuunnitelman ikään kuin viimeisestä vaiheesta, joka on looginen jatko tähän astiselle. Euro avaa eurooppalaiset markkinat entistä suuremmassa määrin myös pienille ja keskisuurille yrityksille sekä tehostaa pääomamarkkinoiden toimintaa. EMUn kolmannen vaiheen ensimmäiset maat muodostavat niin Euroopan keskuspankissa kuin Euroopan unionin talouspoliittisessa päätöksenteossa sen piirin, jossa yhteistä raha- ja talouspolitiikkaa linjataan. Ulkopuoliset joutuvat tyytymään tässäkin tapauksessa sisällä olevien päätöksiin. Niille, jotka sanovat, että Suomi poikkeaa niin sanotusti pohjoismaisesta linjasta, jos olemme eri mieltä kuin Ruotsi ja Tanska, sanottakoon yksi kantaa. Pohjoismaiseksi voidaan sanoa vain sellaista linjaa, jossa kaikki kolme Pohjoismaata ovat mukana. Eli niin kuin vähän muunnellen sanotaan, it takes three to tango. Tähän tangoon tarvitaan kolme. Torsdagen den 30 november sände Sovjetunionen utan föregående krigsförklaring sina bombplan emot öppna finska städer. Samtidigt som ryska styrkor välde över den finska gränsen. Ända ifrån Karelska näset i söder till Ishavskusten. Asialista, joka Helsingissä käsiteltiin, oli vaatinut lähes 3 vuoden työ. Ja 1973... Kiintoisemmalta näyttää minusta seuraava mahdollisuus. Maailmankuvan etsintä saattaa johtaa siihen, että tietoisesti luovutaan yhtenäisten ja kattavan maailman selityksen vaatimuksesta ja pidetään teorioiden epätäydellisyyttä ja osittaisuutta luontevana asiana. Eheän kuvan repeämiä ei silloin enää koettaisi repeämiksi, vaan rikastuttavaksi monipuolisuudeksi. Kaikkia luonnon ilmiöitä yhtenäistävää yleistä teoriaa ei enää kaivattaisi, eikä ihmistieteiden tutkimia intentionaalisia eli merkityksiä omaavia ilmiöitä yritettäisi reduktiivisesti palauttaa luonnon tapahtumiin. Islannin presidentiksi viime vuonna. Järven Taaborin vuorelle. Satopek, Viljo Heino, kahden vuosikymmenen parasta pitkien matkojen juoksija maailmassa, kohtasivat toisensa Helsingin stadionilla 10 000 metrin juoksussa Suomi-Tsekkoslovakia maaottelussa. Satopek saapuu maaliin ja heti hänen perässään Heino. Satopekin aika 29.58.4. Ilmalaiva Graf Zeppelin vierailee Helsingin. Naiset selvittelevät välinsä 10 kilometrin matkalla. Puolimatkan tarkastusasema kertoo Toini Mikkola Pöystin olevan johdossa ja Siiri Rantasen toisena.
Toini Mikkola Pöysti saapuu voittajana maaliin. Äite Siiri Rantanen sauvoo viimeistä suoraa ja sijoittuu toiseksi 0,5 minuuttia voittajasta jäljessä. Suomen ilmavoimien kaikissa kolmessa lennostossa on käytössä Yhdysvalloissa suunniteltuja huippunykyaikaisia Hornet-hävittäjiä. Suomeen ostetuista koneista 7 on kaksipaikkaisia ja 57 konetta yksipaikkaisia. Monien kokeiden jälkeen on sille määrätty muotonsa, jonka yleispiirteet painetaan lasiin erikoisella muotilla. Taiteilijan valvonnan alaisena. Nyt vielä lisäkuumennus trommeliuunissa ja sitten seuraa jännittävä reunan leikkaus. Se ei ole aivan vaaratonta hommaa, sillä paksu lasimassa hohtaa kuumuutta, jota eivät edes ammattimiehen sormet kestä. Ja taitoa tarvitaan tavallistakin enemmän, sillä tästä on määrä tulla eräs noista taidelasiesineistä, jotka ovat viime vuosina vienneet suomalaisen taideteollisuuden maineen ulkomaille Amerikkaa myöten. Nyt! Sampo Kivimäkeen. Suomen ilmavoimia. Tällä kertaa käy matka Vaasasta Uumajaan. Ei ole syytä epäillä, että merimatkassa tulisi ikävää ainakaan näille miehen aluille, mutta saattajilla taitaa usein olla työtä tarpeeksi näitä eloisia matkamiehiä silmällä pidettäessä. Komeasti lipuu Ariadne, Itämeren helmi, Pohjanlahdenkin laineilla.
Veistämällä tukeista tehdään hirsiä, joiden annetaan kuivua kevätahavassa. Tasaisen kuivumisen edistämiseksi veistämätön osa vuollaan puhtaaksi. Tähän rakennukseen tehtävällä pitkällä nurkalla on vastineensa kahdessa tämän talon rakennuksessa. Salvoksen kaula veistetään kummaltakin sivulta noin puoli tuumaa muuta hirttä kapeammaksi. Kaulan kumpaankin päähän tehdään kaulaviisteet. Hirsiseinän kunnolliseen lämmön eristykseen kuuluu riittävän leveä lämpövara. Hirsiseinän puhtaaksi veisto on vaikeimpia kirvesmiehen töitä. Joka sen osaa, saa yleensä tehdä koko viimeistelytyön. Tämmöisen piilun varren silmä on tehty semmoinen, että varren irrottaminen ja takaisinlaitto käy kätevästi. Ja silloin tämmöisellä kirveellä voi vestää sekä oikea että vasemmankätisesti. Ainakaan nurkkaa ei voi vestää muuten kuin määrätyltä suunnalla. Metsän antimien kerääminen on naisten tehtävänä. Kylän läheiset luonnonmetsät tuottavat vieläkin suuren osan ihmisten tarveaineista. Astiat, korit, narut, jauhaimet, työkalut, seulat ja korut tehdään metsän tuotteista. Metsästä saadaan hedelmät ja marjat, pähkinät ja siemenet, lehdet, juuret, sienet, hunaja sekä lääkeyrtit. Lähimetsästä haetaan savimajojen kehikkorimat ja muut rakennustarpeet sekä huonekalujen raaka-aineet. Puu on lähes ainoa energian lähde. Tuli valaisee, lämmittää ja kypsentää ruuan. Metsästä löytyy aina syötävää, silloinkin kun viljasato on menetetty säiden tai tuholaisten vuoksi. Vahdin vaihto presidentti linnassa palautti J.K. Paasikiven ja Urho Kekkosen mieliin varmaankin ne päivät, jolloin heidän politiikkansa kantoi kauneimman ja kunniakkaimman hedelmän. Sodassa menetetty Porkkalan alue palautettiin jälleen Suomelle. Nurmijärven Taabori. Muutaman vuoden takaiset. Vuosi 1930 muistetaan Etelä-Pohjanmaalla alkaneen kansanliikkeen vuotena. Suuri talonpoikaismarssi ja Vihtori Kosola kuuluvat tämän vuoden historiaan. Syöttöseos eli rikasteet ja hiekka johdetaan hihnakuljettimella kuivaamoon. Seos kuivataan höyrykuivaimissa. Kuiva syöttöseos säilytetään välivarastosiiloissa, joista se syötetään happirikastetun ilman kanssa liekkisulatusuunin reaktiokuiluun. Rikasteiden rikki ja rauta palavat liekkisulatusuunin reaktiokuilussa ja muodostavat palaessaan erittäin korkean lämpötilan. Näin syntynyt lämpöenergia sulattaa rikasteet. Liekkisulatusuunin pohjalle muodostuu kuparia sisältävä kivi ja sen pinnalle kuona. Sula kivi ja kuona poistetaan alauunin laskureijistä. Harjavallan tehtailla kehitetystä liekkisulatusmenetelmästä on tullut maailmalla tunnettu ja paljon käytetty kuparin ja nikkelin sulatusmenetelmä. Laatat liikkuvat hitaasti, vain pari senttimetriä vuodessa. Satojen miljoonien vuosien saatossa ovat maan kasvonpiirteet ehtineet kuitenkin perusteellisesti muuttua. Kun laatta törmää toiseen, laatan reuna voi poimuttua vuoristoksi. Näin on syntynyt esimerkiksi Himalaja parikymmentä miljoonaa vuotta sitten. Vuorijonot ovat syntyneet laattojen törmäyskohtiin. Uutta laattaa syntyy pitkin valtamerten keskiselänteitä.
vanhaa merellistä laattaa tuhoutuu sen työntyessä mannerlaatan alle. Merellinen laatta painuu yleensä mannerlaatan alle. Kitka sulattaa kuorta ja sula magma kohoaa ylöspäin. Näin syntyy malmi- ja mineraaliesiintymiä. Vuosi 1930 muistetaan Etelä-Pohjan. Emu, on ennen kaikkea. Metsän antimien kerääminen on... Jor, Edar, Marko! Lettar, on! Kiitänen! Per! Rektar, on! Muskeppo! Marsch, Ölar! Auf!
Metsän antimien Nyt Sampo Kivimäkeen. Opera syntyi 1500-luvun lopussa Firenzessä. Sille on alusta lähtien ollut luonteenomaista monien taidelajien yhdistäminen. Operassa kokonaisuus syntyy musiikin, kirjallisuuden, näyttelijätyön, pukujen, lavastuksen, valojen käytön ja koreografian yhteisvaikutuksesta. Eri taidemuotojen yhdistäminen ja erityisesti tekstin esittäminen laulaen antavat oopperalle tyylitellyn luonteen, jota monet säveltäjät ovat tehokkaasti hyödyntäneet. Musiikki tuo oopperoihin sellaisia merkityksiä ja tasoja, joita pelkkä teksti ei pysty ilmaisemaan. Klassismin kauden oopperan suuren hahmon Wolfgang Amadeus Mozartin oopperassa Così fan tutte nuoret upseerit Ferrando ja Guglielmo ryhtyvät vedonlyönnin seurauksena viettelemään valepukuisina toistensa morsiammia. He haluavat näin todistaa, että heidän morsiammensa ovat uskollisia. Naiset kuitenkin lankeavat ja ovat lopulta jopa valmiita menemään naimisiin uusien kosioidensa kanssa. Così fan tutten tarina ja henkilöhahmot ovat ohuita, mutta Mozartin musiikki antaa niille syvyyttä ja uskottavuutta. Così fan tuttessa rakkaus näytetään varsin ironisessa valossa. Romantiikan aikana aihetta sen sijaan käsiteltiin yleensä avoimen tunteellisella tavalla. Giacomo Puccinin oopperassa La Bohème valoisissa tunnelmissa alkanut runoilija Rodolfon ja ompelijatyttö Mimin rakkaustarina saa traagisen päätöksen, kun Mimi kuolee keuhkotautiin boheemiystävysten asunnossa. Suomessa oopperataide on elänyt 1970-luvulta lähtien vahvaa kukoistuskautta. Aikamme merkittävin suomalainen oopperasäveltäjä on Aulis Sallinen, jonka ooppera Kullervo kertoo synkästä, nöyrytysten, vihan ja väkivallan täyttämästä maailmasta. Kalevalaan ja Aleksis Kiven näytelmään perustuvassa Kullervossa on hyödynnetty tehokkaasti modernin musiikkiteatterin mahdollisuuksia, mutta samalla teos liittyy keinoiltaan kiinteästi oopperan 400-vuotiseen historiaan. Tämä rulla painaa 12 tonnia. Ja siinä on 25 kilometriä paperia. Suurimmat paperikoneet ovat 150 metriä pitkiä. Suurimmissa rullissa on 50 kilometriä paperia. Yhden koneen vuosituotanto voi olla yli 200 000 tonnia. Paperin valmistus alkaa koneen märkäpäästä. Massa syötetään perälaatikkoon sulppuna, joka sisältää 99% vettä. Ja pumpataan sieltä tasaisesti viiralle, ohuelle metalli- tai muovikudokselle. Veden poistuessa kuidut alkavat huopautua yhteen. Imulaatikot poistavat massasta vettä viiran läpi. Veden poisto jatkuu vielä märkäpuristimissa ja kuidut huopautuvat yhtenäiseksi paperirainaksi. Tuon ja tieryhmityksen väliin tie avoimeksi. Polvelle aseet käyttövalmiina, ei saa osoittaa. Maissa. Thank you.
Naiset selvittelevät välinsä 10 kilometrin matkalla. Välähdyksiä Punaisen myllyn uuden operetin Aina vain Amorin esityksestä. Vuosi 1930, muistetaan. Välähdyksiä Punaisen myllyn uuden metsän antimien kerääminen on naisten tehtävä. Nurmijärven Taaborin vuosi. Frans Emeli Sillanpää, ainoa suomalainen Nobel-kirjailijamme, viettää tällä hetkellä hyvin ansaittuja taatan päiviään lastensa ja lastenlastensa ympäröimänä. Kirjailija Sillanpää asuu vävynsä ja vanhimman tyttärensä huvilassa Helsingin ulkopuolella, mistä nyt matka käy kohti kaupunkia lastenlasten saattamana. Nyt ollaan perillä taiteilijan mallina, joka ikuistaa mestarin piirteitä kankaalle. Eipä silti, monituntinen mallina istuminen käy kyllä työstä sekin, mutta leppoisa tarinointi ja vanhojen muisteleminen lyhentää aikaa. Frans Emeli Sillanpää. Nurmijärven. Niin tuon ja tienryhmityksen välisiä. Taiteilijan työhuoneessa on kymmeniä. Suomalainen kuvataide, joka 1860-luvulta lähtien oli etsinyt kuumeisesti omaa identiteettiään, löysi sen muutamaa vuosikymmentä myöhemmin, kun romantiikan sävyttämä kansallinen Jugend, ranskalais-pohjoismainen realistinen ulkoilmamaalaus ja kansainvälinen symbolismi liittoutuivat keskenään niin onnistuneeksi yhdistelmäksi, että aikakautta vuodesta 1890 vuoteen 1907 on kutsuttu Suomen taiteen kultakaudeksi. Omaperäinen etnografis-modernistinen yhdistelmä huomattiin myös muualla Euroopassa. Pariisin maailman näyttelyssä vuonna 1900 Suomen paviljonki, jonka oli suunnitellut arkkitehtikolmikko Geselius Lindgren Saarinen, sai osakseen suurta huomiota, ja paviljongissa esiintyneistä taiteilijoista monet palkittiin mitalein ja kunniamaininnoin. Kunnia Suomen menestyksestä lankesi paitsi taiteelliselle osaamiselle ja näyttelyn komissaarina toimineen Albert Edelfeltin aktiivisuudelle, myös poliittis-historialliselle tilanteelle. Vahvan emämaan varjossa elänyt pieni kansakunta todisti sivistyksensä voiman, jonka juuria etsittiin milloin Keski-Suomen korvista, milloin Vianan Karjalan suomalaiskylistä. Kalevalais-kareliaaniset kansankuvaukset ja patriottiset maisemapanoraamat viehättivät alkuperäisyydellään manner-eurooppalaista silmää siinä, missä Bretanien, Pohjois-Afrikan tai Tahitin eksotiikka. Vaikka Akseli Galeen Kallelan kansalliset myytit sekä Eero Järnefeltin ja Pekka Halosen väkevän realistiset isänmaakuvaukset valoivat uskoa omaan kulttuuriin ja sen elinvoimaisuuteen, virkeän luomisinnon taustalla vaikuttivat myös yleiseurooppalaiset suuntaukset. Yhteydet Ranskaan ja Italiaan toivat Pohjolan perille ajatuksen yksilöllisestä näkemisestä ja kokemisesta. Erityisesti naiset johdattivat suomalaista taidetta kohti historiasta sekä sosiaalisista ja poliittisista tendensseistä vapaata silmän ja sielun taidetta. Helen Schärfbeckin intiimit teokset raikastivat taidetarjontaa omaperäisellä modernismillaan. Maria Viikin työt hillityllä impressionismillaan. Ellen Teschleff ja Beena Schanchans avasivat ateljeensa ovet tunteita ja tunnelmia luotaaville symbolistisille virtauksille. Symbolismin kutsuun vastasivat myös taidesuunnan syvällisin suomalainen teoreetikko Magnus Enkel sekä oman erikoislaatuisen fantasiamaailmansa luonut Hugo Simmeri. Suomen taide ei hävinnyt sisällössään eurooppalaisille valtavirtauksille, mutta yhden tärkeän seikan se oli sanomansa painavuutta korostaessaan usein unohtanut, värin. Pariisin suomalaisen taiteen näyttelyssä 1908 maamme taide tuomittiin synkäksi
ruskean harmaaksi, arkirealismiksi, joka laahasi vuosikausia ajankohtaisten taidevirtausten jäljessä. Kritiikki koski, mutta jo seuraavina vuosina ennakkoluulottomimmat suomalaistaiteilijat, kärjessä Magnus Enkel, Werner Thomé ja alati uutta etsivä Ellen Teschlev, hämmästyttivät yleisöä moderneihin väriteorioihin ja tuoreeseen valoisaan väriskaalaan perustuvalla tuotannolla. Nurmijärven Taaborin vuorelle on... Taiteilijan työhuoneessa on kymmeniä veistoksia saman aikaan. Kiintoisemmalta näyttää minusta. Pian sitten syöksyykin lautta huimaan raivukkaaseen koskeen, näyttelijöineen ja kameramiehineen, jotka eivät suinkaan ole saaneet olla Arkalasta kotoisin, suorittaessa näitä hengenvaarallisia, jännittäviä kuvauksia. Niin on aurinkoinen kesä mennyt, mutta kamerat pyörivät edelleenkin, pyörivät kiihtyvällä vauhdilla. Tulokset niiden pyörimisistä saadaan aikanaan nähdä tässä teatterissa. Professori A.I. Virtanen esitti vuonna 1929 yleisöön Satopek, Viljo Heino, 20 parasta pitkien matkojen...